olet vuoden valmentaja toistamiseen ja upea vuosi takana. Ja tuossa myös elämänurasta palkittiin yksi koripallossa ansioitunut valmentaja, joka on menestynyt vielä paremmin kuin Henrik Detman, mutta kilpailu ei ollut ehkä niin kovaa. Maita oli paljon vähemmän ja muuta, mutta Kallu Tuominen valmensi Suomen joukkueen kuudenneksi EM-kisoissa aikoinaan ja olympiakisoihin, mutta MM-matkaa vielä tekemättä. Minkälaisena pidät sitä mahdollisuutta, että vuoden valmentajana veisit seuraavana vuonna Suomen MM-kisoihin? Tällä hetkellä ei mulla oikeastaan siihen erilaisia vastauksia kuin tähänkään saakka, että jos urheilulaki voittaa, niin Suomi on kisoissa, jos suurheilulaki voittaa, niin Suomi ei ole yleensä siinä kilpailussa kovin vahvoilla. Koripallossa on totuttu näkemään pieniä suurten joukossa, josta Liettua on hyvä esimerkki. Suomi on osoittanut samaan 3 maata, maailman 10 parhaan joukosta kaatui EM-kisoissa. Kaikki on Suomelle mahdollista. Millä tavalla olet onnistunut luomaan sen uskon joukkueeseen, että kukaan ei pelota? No oikeastaan tärkeä muistaa, että mä en ole yksin sitä uskoa luonut, vaan koko se staffi, joka oli tänään täällä esillä, plus ne, jotka eivät päässeet, ja sen lisäksi vielä pelaajat, koska meidän pelaajat on vihdoinkin oivaltanut sen, että suomalainen on ihan tasavertainen, se on ihan samasta luusta ja nahasta ja lihaksista tehty kuin kuka muu tahansa, pelaajat on itse kasvattunut tämän uskon keskenään, että jos mä nyt olen jotakin hyvää tehnyt, niin aina mä en tätä usko, en ole heiltä pelaajilta pois vienyt. No hyvä johtaja osaa koota semmoiset joukot ympärille, jotka yhdessä saavat jotain aikaan, ja sinä olet siinä onnistunut. Yrität sysätä tuota kunniaa ja vastuuta ympärillesi, mutta keskeistä on se, että minkälaiset ihmiset ympärillesi hankit, minkälaiset pelaajat joukkueeseesi valitset. Heillä on ollut edellytykset uskoa siihen, mihin sinäkin. No me kaikki uskotaan intohimoon, ja intohimo on kaikkein ratkaisevin asia urheilussa, ja itse asiassa myös rakkausurheilua. Ja sitähän meidän kaikki pelaajat kaikilla olemuksellaan, kaikilla teoillaan esittää. Ja mä uskon, että tämä on myös se asia, miksi tämä susijengi ja tämä susi-ilmiö on lyönyt läpi Suomessa. Että pelaajat on ollut aitoja, ne on osoittanut rakastavansa peliä ja tekevänsä parhaansa. Tämä on klisee, mutta se on äärimmäisen tärkeä asia. Sä oot yhden eurooppalaisen joukkueen vienyt MM-kisoissa yllätyksellisesti mitalipallille. Saksa MM3 vuonna 2002. Siinä tarvittiin myös uskoa, ei se ollut mahdollista. Ihan samasta asiasta. Silloin kun mä menin Saksaan 1997, mulle opetettiin se ensimmäinen, että saksalainen ei usko itseensä. Että jos sä pystyt saamaan saksalaiset uskoa itseensä, niin joukkue voi menestyä. Ja se oli mulle erittäin tärkeä oppi. Se tietysti ei tullut Saksasta se oppi, vaan se tuli niiltä mun kollegoilta, jotka tulee vähän tuolta etelämpää Eurooppaa. Ja yksi iso oppi-isä kollega on jo vuonna 1949 ensimmäisen kerran Suomeen tullut ja 52 olympiakisoissa Suomen joukkuetta opastanut Robert Petteri Petersen, jonka kanssa olet saanut tehdä monen vuosikymmenen aikana töitä ja oli vielä mukana 95 EM-kisoissa, kun ensimmäisen kerran siellä valmensit Suomen joukkuetta. No itse asiassa edelleen me toteutetaan Petterin filosofiaa niin pelillisesti kuin johdollisesti. Ja jos jollakin on joskus aikaa, niin ottakaa se Petterin kirja, jonka hän on kirjoittanut 90-luvulla käsine ja lukekaa se. Siinä kirjassa puhutaan täydellisen nykyajan modernista oppimismenetelmästä. Petteri oli vaan niin paljon edellä aikaansa, että häntä ei sinun hänen elinaikana osattu oikeastaan arvostaa. Mulla oli onni tavata hänet ja tutustua häneen.